hienot on maisemat. Tai no, eipä tuonne paljon näy, pelkkää peltoa. Tuo pitäisi olla vettäkin jossain. Meri mahdollisesti. Mutta on aika hienoja tämmösiä, ei ne nyt kantoja oo, mutta on siellä vanhoja puita tossa. Tuollakin on. Ei se kyllä kauheasti näy. En tiennyt, että mun kaikki videot on edelleen YouTubessa. Toki ne on piilotettu tai onko ne yksityisenä ja kattelin niitä eilen. Ja täällä oli hienoja videoita. Siellä oli muun muassa My Day, joka oli pelkästään autosta, koska minähän en muuta tietenkään tehkään päivän aikana, kun olen autossa koko ajan. Tai metsässä, kyllä. Täällä on aika merkää. Satanut, syksyn viimeinen, kun siis lokakuun viimeinen sunnuntai on tässä. Olen täällä kävelemässä täällä metsässä, kun vielä metsässä voi kävellä, kohtahan täällä on lunta. Tai toivottavasti ainakin tulisi vähän lunta tänä vuonna. Tai ensi vuonna, tai no ehkä jouluksi. En tiedä mitä tuossa tapahtui, tuossa oli tommonen poliisin siviiliauto harmaa tommonen tossa noin vähän matkan päässä. Ja kuului semmoista pientä suinaa, ihan niin kuin olisi jonkun dronen pistänyt ilmoin, mutta ei kyllä kuulu eikä näy yhtään mitään. Toki tästä ei varmaan näykään mitään, mutta se on semmoista. Nyt mä yritän miettiä, että mistä mä pääsetään turvallisesti pois. Turvallisesti pois täältä metsästä, mutta se vaan on kuulkaa semmonen juttu, että nämä lehdetkin rupeaa puissa olemaan aika paljon jo pois. Sit kun ne lähtee, niin sitten kanssa lähtee aika reippaasti. Joo, ei mitään. Minä jatkan täällä patikointia, mitä tämä on. Pimeän videon parissa. Näin kauan sieltä metsässä kauhean homma oli selvitä sieltä, millään mennä löytää, niin meni näin kauan. Ja itse asiassa useampi päivä nyt on tiistai ja olin sunnuntaina siellä, että ei mennänyt millään löytää pois sieltä. Ja ihan mahdotonta. Sen kunniaksi löysin niin Red Bullia. Tää on nyt sitten, eikö tää ole se ihan originaali? Ihan perus. Nyt on tullut muuten, onko joku maistanut niitä? Jokun aika ollut myynnissä niitä eri makuja nyt. En tiedä, onko ne uusia, kai ne uusia. On ainakin Suomessa vissiinkin uusia. Mutta en tiedä sitten, onko se muuten kuin uusia. Kun en kauheasti silleen joskus saata jonkun Red Bullin tai tämmöisen ostaa, mutta eipä tämmöisiä hirveästi kannata, että ennemmin kahvia sitten, jos jotain energiaa haluaa jostakin. Joo, tulin katsomaan tuohon aukeaa meille tommonen uusi hieno rantaravintola tuohon noin. Ja kyllä se on aika keskeeräinen vielä, et en tiedä. Luulisin, että olisi kannattanut aloittaa aikaisemmin se tekeminen tuossa keväällä jo. Ja muistaakseni se alkoi vasta kesä. Itse asiassa se alkoi vasta loppukesästä, muistaakseni. En tiedä miten talvi sitten, luulisin, että kannattaa olisi. En tiedä. En tiedä noista rakennusjutuista mitään, mutta kyllä se aika kesken on, näytti ainakin. Nyt sitä tosin ei näe, kun on niin pimeitä, että jos ne on nyt tässä parissa päivässä, kun minä olen ollut siellä metsässä eksyksissä, niin jos se on edistynyt. Mutta ihan siistin näköinen. Siistin näköinen, että kyllä siinä sitten kelpaa juoda olutta tai miksei vaikka Red Bullejakin. Monesti näitä tämmöiset energioimat on liian makeita, mutta ei tääkö mitään. Sitä vähän tulee tämmönen olo, että hampaat putoo suusta, mutta joo, tosiaan, no niin, hyvä. Ei se nyt ihan noin huono, että se tarvii tolleen heittää pois. Mutta tänään olisi projektina semmonen projekti mahdoton, nimittäin on nyt kattonut, jos joku on nähnyt näitä Walking Deadin spin-offeja, siellä on tulossa Rikistä ja Missone, mikä se on se miekkasankarin nimi. Heidän tämmönen rakkaustarina vähän niin kuin, että he pitkästä aikaa sitten sattumalta näkee toisensa ja löytää toisensa. Jos joku on kattonut sitä alkuperäistä sarjaa
niin, sehän siinä jossain, mikä kausi se tuli, oliko se 7 kausi vai 8 kausi? En tiedä, 6 kausia varmaan kaikki muistaa, eikö se 6 kausi, missä Negani mätki ne pari tyyppiä ihan niin se oli aika brutaali ja saikin aika kova palautetta ilmeisesti se jakso, niin siinä kohtaa Riki ei vielä lähtenyt. Olisiko se ollut vielä 7 kauden ja 8 kauden mukana. Onko se 8 kauden loppuisessa? Mä yhtään muistan noita. Mut joo, semmoista niin tää on nyt sitten Neganista ja Magista kertova tämä. Ja täytyy kyllä sanoa, että tää on näistä ehdottomasti huonoin. Mun mielestä se Daryl Dixonista kertova oli kaikista paras. Sitten oli tää Rikin juttu. Riki on taas elellyt siellä jossain tämmöisessä tukikohdassa, joka yrittää pelastaa maailman ja on ainoa tämmöinen, mihin kaikki mukavasti pelastetaan ja se on niin hyvä ja turvallinen paikka. Jotenkin tääkin alkaa jo pikkuhiljaa niinku ehkä kyllästyä, kun se tietää, että jos joku tommonen turvallinen paikka löydetään, niin se ei ole kauan turvallinen. Kyllä siellä jotain tapahtuu. Uusi vihollinen taas löytyy ja hajottaa sen paikan. Ja sitten kun ei ne viholliset, ne on niin samanlaisia. Paitsi tämähän oli hyvä tai itse asiassa 2 oli hyvä. Mun mielestä siellä on ihan alkuun tämä. No silloin oli kai semmonen kylä. Se oli semmonen ensimmäinen, taisi olla semmonen isompi vihollinen. Mut silloin oli päitä. Niin siis zombien päitä tai niin zombien päitä niin oli semmoisissa kulhoissa. Sitten siellä risi. Se päähän itsessään toimii. Aika hyytävää. Ja niin se oli se ensimmäinen, en muista sen nimeä, mutta se oli ihan hauska diktaattori. Oli se varmaan diktaattorikin. Ja kaikkihan ne vähän diktaattoreja on noi tommoset, niin kuin Neganikin oli. Ja se oli ihan ok pahis. Ja sit se, mä en muista niinku näitä nimiä ollenkaan, näiden pahisten tai oikein päähenkilöidenkään nimiä, mutta tämä kun niin pukeutus vähän niinku zombiksi ja sit levitti sitä kaikkea massaa itseensä, jotta ne zombit ei sit tunnistaisi, että se on ihminen. Käytti semmosia maskeja semmosia. Okei, ei mennä yksityiskohtiin. Sen verran brutaali setti on, mutta joo. Mut joo, niin se Daryl Dixon on kyllä ehdottomasti, se on se paras ja sitten on toi Rikistä kertova on niinku toisen parasta. Ja tää Negani ja Magin on kyllä niinku jotenkin semmonen, että se ei tarjoa oikein mitään uutta. Se on sitä samaa vanhaa, mitä nähtiin tossa 11 tuotantokautta ja melkein 200 jaksoa. Mutta eikös ne tekijät jotain sanonut, että voisi olla niinku 50 vuottakin, vai onko mä ihan unta nähnyt? Että 50 vuotta kestäisi toi tarina. Että tehtäisiin niinku aina sit vaan lisää noita spin-offeja. En tiedä. No ehkä se myy, siitä saa rahaa. Sen verran hyvin tuottaa niin sitä sitten sen takia tehdään. Mutta jos ei kukaan katsoisi niitä, eihän niitä silloin tehtäisi. Eli kyllä sillä vieläkin faniryhmänsä löytyy. Syksy lähestyy ja talvi tulee ja joulu tulee ja pitäisikö tehdä joulukalenteri. Tällaista se on, ei voi mitään, mutta tarpeen sen verran kuuma, pitää vähän viilennys laittaa päälle ja tossa ei ole automaatti-ilmastointia, niin ei saa sille säädettyä mitään tiettyä lämpötilaa tuohon. Joo, kello on 7 ja on kyllä tosi pimeät. Se on niinku 5 aikaa jo pimeät, jotka kellot siirrettiin. Ei mitään. Mitä nyt penkillä mitkä vähän. Kyllä, tämmössä näin. Jes, jatketaan.